Rakas päiväkirja. Tänään mä oon sekoamassa. Period. Laitan mun lempisukat nyt jalkaan. Niin vaikka tää nyt tuntuu jotenkin väärältä, koska mä sen laitan mun lempivaatteita vaan. Tai mä säästän niitä semmosiin tärkeisiin tapahtumiin. Sitten mä ajattelisin, että nämä on mun lempisukat, niin mä en voi laittaa niitä vaan. Mä en voi vaan liata niitä, että mä käyn vaan kaupassa keskellä yötä. Mutta mä nyt rikon tätä muottia. Mä jos aloin etsiä, että missä mun puhelin on. Kellohan on siis 2:40. Kaikki rumia. Helvetin ruma. Taime. No niin, mä olen nyt saapunut sitten tänne Kaupinojaan. Ja kello on varmaan kohta 4. Mä en tiedä. Onks sulla ihminen? Ei oo, mulla on silmällistä, mä oon silti vitun sokea. Täällä on saatana mopopoikia. Siis
Mä yritin tulla tänne rauhassa. Nyt tässä Tää on vähän epämukava tänne penkki. Mä en edes muista mitä mä ostin. Mä ostin tämmösen laatikon, että mä voin laittaa tätä vessankaappiin. Mä ostin tämmösiä kyniä. Täällä on 4 eri väriä. Joo. Sitten mä ostin passion hedelmän. Koska mä en ole ikinä syönyt tälleen passion hedelmää. Joo. Sitten mä ostin omenapäärynöitä. Sitten mä ostin tämmöistä sokeritonta vadelmahilloa, joka on terveellistä. Tässä on 30 kaloria sadassa, kun yleensä niissä on 300. Sitten karambola. Siis tää on mielenkiintoinen. Mulla ei nyt oo puukkoa niissä. En vaan koko ajan katsoa, mitä mä blogaan. Havaa blogaan. Ja sitten tässä on siis tällaisia juustoja, joissa on proteiinia. Kuka? Niin ok. Ja mä ostin inkivääriä. Ja mä ostin persikkoja tämmösiä. On semmonen olo, että mä tuijotetaan tuolla. Persikko tämmösiä kuutioita. Siis säilykös. Mä ostin tällaisen. Siis joo. Ja sit täällä on salaattia. Okei, siinä oli mun tässä yksi. Sitten mä ostin retiisejä. Koska mä en ole ikinä ostanut kaupasta retiisejä. Mä ostin silmusalaattia. Koska mä en ole ikinä ostanut kaupasta. Ei kun siis anteeksi ituja. Mungpavun ituja. Joo. Sitten mä ostin tämmöstä pancake mix. Että ne lisätään maitoa. Niin semmosia mä voin sitten huomenna tehdä. Sitten mä ostin tyrni-appelsiinikeittoa. Mulla on menkat, okei. Sen takia mä oon mennyt tonne kauppaan. Mä menin sinne kauppaan ja mun suunnitelma oli se, että mä ostan sieltä kaikki asiat, mitä mä en ole ikinä ostanut kaupasta. No. Jaaha. Ei kyllä ole mitenkään erityistä hyvää. Anyways. Sitten puikulaa. Ja sitten maitoa, koska mulla teki siis mieli tätä. Siis mulla on ihan sairaan random menkka cravings niinku nyt. Oi saatana, mä en tätä kiinni. Noin. Ja sitten tärkeä. Ostin silitysraudan. Mä oon nyt aikuinen ihan virallisesti. Mä ostin silitysraudan. Siis ihan helvetin rumahan tää. Tää maksoi 20 €. Mutta joo. Ja tässä on sitten elämäni tärkeimmät ostokset. Maksoi yhteensä 57,89. No. Mut siis mä sain tästä ihan helvetin dopamiinia. Siis te ette voi uskoa, miten paljon mä sain dopamiinia siitä. Että mä menin kauppaan ja mä ostin asioita, mitä mä en ikinä ostanut kaupasta. Ja 60 € käytin tähän huviin. Ja nyt mä oon onnellinen. Että nyt hymyillään. Mä oon tosi 2 kuukautta. Niin mä oon 2 kuukautta niin surullinen ja niin masentunut. Ja mä en ollut saikulla töistä, koska mä oon niin surullinen ja niin masentunut. Niin nyt
mä päätin, että mä en jaksa enää. Mä sekosin eilen. Siis mä sekosin. Mä söin tikkaa. Mä nauroin 45 minuuttia hysteerisesti putkeen sen takia, koska mä en enää jaksanut olla surullinen. Mä olin silleen, että mun elämä on niin kamalaa, että mä en enää jaksa tätä. Ja sit mä vaan nauroin. Mitä vittua? Mä vaan nauroin. Ja nauroin. Siis niinku makasin sorsapuistossa maassa 6 aamulla. Ja nauroin. Hyi vittu, älkää ostakaa Riita-herkkua. Riitta, mä en oo sunkaan nyt samaa mieltä. Säilöntäaineet on. No huomaa. 0/5. No okei, nyt toi oli aika siis raju, oli aika raju, joo. Kyllä mä sanoisin, että kyllä se saa 1. Mut ei 2. No okei. 1,5. No anyways, mä nyt sitten varmaan kirjoitan mun päiväkirjaa. Näin. Rakas päiväkirja. Tänään menin kauppaan. Käytin 60 €. Aivan vitun turhaan. Koska mulla on menkat. Ja mä oon sekoamassa. Period. Tää. Mä valitsen tän verenpunaisen, että mä voin kirjoittaa, mitkä kaikki vitun asiat mä oon vituttaa. Mulla on niin pitkä lista. Okei, mä nyt rauhoitan. Voi keskipannun ahvedet. Minä en muista. Mutta Ost-Est ohi. Kiitos. Mä käyn nyt toisinpäin. Mä haluaisin mennä uimaan. Mut mulla ei oo uikkaria. Mä olen nyt tullut kotiin. Laitan kaikki ne tavarat kaappiin ja tossa on mun cheese, koska mä oli tommosia sattumalta. Hyvin sattumaa oli, että tilasin tänään ruokaa, mutta mä en tiedä, olis toi kovin järkevää lähteä tonne, kun mä oon ehkä snadisti tulossa kipeäksi. Tää olisi tarkoitus mennä nukkumaan ja sitten huomenna siivota. Siis mikä toikin on? Tossa on tosta hajonnut tai sit tippu tosta kukasta noin. Ei oo mitään kovin allaa siinä. Mut olisi siis kuitenkin tarkoitus tää paskaläävä niinku siivota. Niin hyveli yöteli. Menen nukkumaan.
Kyllä. Olit sen hyvä. Maistuuko samalta kuin ennenkin? Tätä maistuu omenalta ja päärältä. Ja niinku, tää näyttää omenalta, mutta koostumusta on mun mielestä enemmän semmonen raaka päärynä. WTF. Sitten. Mä en tiedä miten tää pitäis syödä, mä en tiedä pitäis tää niinku kuoria. Maistuu viinimarjalta. Mä olen nyt tätä syönyt. Mä avaan nyt tämän. Kuppi. Mä ajattelin, että tässä olisi semmonen joku kalvo. Mitä siinä onkaan. Tää näyttää nyt sitten tältä. Tässä tänne varmaan laitetaan vesi. Joo. Nyt meillä on sitten ohjelmanumerona tämä huone. Niin nyt tää pitää siivota. Oikeasti. Mä siis ahdistun niin pahasti. Mä kävelin sunnuntai-aamuna ilman kenkiä kotiin. Ai miksi? Mun teki mieli. Ei mulla oo siihen mitään hyvää syytä. Mä vaan halusin tehdä niin. Ups. Mun roskiksen paikka on tuolla. Nää on huonot. Tää takaosa. Mä aion esittää, että mä en näe tätä.
Wow. Wow. Hyvää yötä.